Hei! Nimeni on Irene Idänvalo. Tervetuloa kanavalleni. Tällä videolla aion pelata parisuhdepeliä yksin. Mä siis siivosin mun huonetta yhdellä videolla ja kävin läpi kaikkia mun romuja. Ja sieltä romujen keskeltä löytyi tää kimpassa korttipeli. Ei tää korttipeli, tässä vaan vastaillaan kysymyksiin. Mä en ikinä päässyt pelaamaan tätä mun viimeisessä parisuhteessa, koska ei vaan tullut koskaan sellaista mukavaa hetkeä, että otetaanpas nämä kortit käteen ja aletaan pelaamaan. Kelatkaa. Ei koskaan tullut sellaista hetkeä. Kuitenkin mä nyt ajattelin, kun hirveän monet ihmiset, sanotaan nyt ehkä 3 ihmistä, sanoi, että hei, sä voisit vaikka vastailla noihin kysymyksiin videolla, niin kokonaisella videolla, niin nyt kun on ollut tämmönen tosi huono sää ja näin, niin kuule, minä vastailen. Täällä on ihan hyviä kysymyksiä kyllä. Että voit vaikka alkaa siivoamaan sitten tässä tämän minun puheen tahtiin, tai vaikka kokkaamaan, tai vaikka ajaa autoa, tai menet vaikka nukkumaan sitten. Mutta voit sitten ihmeessä kyllä kans sitten kirjoitella omia vastauksia tuonne kommentteihin, koska minua kiinnostaa tietää. Mutta joo, tässä on nyt ensimmäinen kysymys. Tässä sanotaan, että miten kuvittelet, että tulet viettämään eläkepäiväsi? Mä kuvittelen silleen, mulla on pitkät, aivan vitivalkoiset hiukset, ja mulla on pellava vaatteet. Okei, no mulla on nytkin pellava vaatteet, eli olen jo siis aika lähellä eläkepäiviäni. Pellava vaatteissa, pitkät vitivalkoiset hiukset, sit mä oon aivan ruskea, siis aivan auringon niin kuin ruskistama. Sit mulla on kaikkia hienoja koruja tälleen näin, ja mä asun jossain Espanjan rannikolla tai jossain tämmöisessä maassa, ja sitten mä siellä hyppelehdin ilman kenkiä mun aviomiehen kanssa, tai mun 2 aviomiehen kanssa, tai mä elän jossain hippikommuunissa, salee, niin ihan siellä Pompin rannoilla LSD-päissäni, sienipäissäni. Että se on mun niin kuin eläkepäivien suunnitelmat. Juon hyviä punaviinejä aamusta, syön tuoreita hedelmiä, kuuntelen, kun joku Enrique soittaa siellä kadun varressa jotain espanjalaista kitaraa, saatan ottaa päiväunet. Mä oon Ibizalla joku mummeli. Tälleen näin kuuntelen jotain. Koska kyllähän mun musamaku tulee pysymään tällaisena vielä kun mä oon vanha. Et kun sä vanhenet niin, et sä silloin ala kuuntelee Laila Kinnusta, vaan sä kuuntelet niitä biisejä, mitä sä oot kuunnellut teininä. Niin varmaan jotain nylon beattiä jossain. Vaatiko isojen unelmien toteuttaminen enemmän tuuria kuin kovaa työtä? Toihan on, mä veikkaan, että toi on aika 50-50. Jotkut isot unelmat niin saattaa tulla ihan sattumalta, ja jotkut taas vaatii töitä. Että toihan nyt riippuu ihan tilanteesta, että mun kohdalla mun isommat unelmat, niin ne ei ole kyllä vielä täyttynyt. Mutta kyllä tää some kuitenkin, nämä videoiden tuottaminen ja näin, niin on tää niin kuin osa sitä unelmaa ja näin. Mutta kyllä mulla on tosi vahva semmoinen fiilis vielä, että mä en ole saavuttanut sitä mun peaking pointtia, tai mä en ole saavuttanut niin kuin sitä the-unelmaa, että tässä näin mä vasta rakennan sitä unelmaa. Että kyllä se vaatii työtä. Kyllä mä näkisin, että se vaatii enemmän työtä kuin tuuria. Totta kai joku yksi video saattaa mennä viraaliksi ja sitten sä saat siitä hirveästi näkyvyyttä, mutta sitten taas se tuuri laskee näin, sehän menee näin, että sitten sen jälkeen, jos sä oot saanut jonkun hyvän onnenpotkun perseelle, niin kyllä se että se jää sinne tälle tasolle, niin kuin, että se tuuri myös niin kuin kantaa hedelmää pidemmän aikaa, niin kyllä se vaatii työtä, että joo. Onko jotain työtä, mitä tekisit ilmaiseksi? Tämä työ, mitä mä nyt teen, eli sisällöntuotto, kyllä mä tekisin sitä ilmatteeksi. Jos mä saisin vaikka lottovoiton, niin en mä lopettaisi tätä. Että sit mä valkaisin tekemään entistä hullumpia juttuja tänne tubeen. Et nythän mulla on niinku aika suurena esteenä kaikkiin näihin videoihin, mitä mä haluan tehdä, on se, että ei ole rahaa tehdä niitä. Et esimerkiksi just joku Lapin reissu, mennä katsoa jotain Aurora Borealiksia ja kaikki johonkin poroajeluille ja tälleen näin. Siis niin kuin Lapin matkahan itsessään on tosi kallis. Se tulee halvemmaksi käytännössä lähteä Eurooppaan, kun mennä Lappiin. Että niin kuin tossa on niin kuin noita juttuja. Tai joku laskuvarjohyppy kuumaailmapallosta. Niin kyllä nekin maksaa silleen. Että niin et totta kai ne on hienoja kokemuksia ja näin, ja ne tulee muistaa koko loppuelämän. Mutta silleen, että jos mä haluan jotain videota varten tehdä jotain hullua, niin ne vaatii aika paljon rahaa. Semmoiset mun aivan sekopäisimmät ideat. Jos rahaa ei olisi mulle ongelma, niin totta kai olisi paljonkin muitakin töitä, mitä mä voisin tehdä ilmatteeksi. Kyllä mä voisin keikkailla ilmatteeksi, niin kuin olla muusikko tai joku stand-up-koomikko tai näyttelijä. Että kaikki tämmöinen viihdeala, missä mä muutenkin oon hyvä ja mitkä niin kuin tulee multa muutenkin luonnostaan, niin voisin. Mutta en mä ehkä alkaisi tekemään mitään hirveän fyysistä
raksamiehen työtä ilmatteeksi, joka oikeasti vie multa voimat. Mutta kyllähän sisällön tuottokin vie voimat, mutta sitten jos ei olisi huolta siitä rahasta, niin ei se kyllä silloin voimia vie, koska sitten se aspekti olisi viety pois siitä kokonaan, niin olisi paljon helpompi vaan tekisi sitä niin kuin omasta tahdostaan, eikä silleen hampaat irvessä, että koko ajan pitää tehdä parempaa ja parempaa ja parempaa ja parempaa. Miten määrittelet menestyksen elämässä? Mä määrittelen menestyksen siten, että sä oot onnellinen joka päivä, kun sä heräät, tai iloinen, kun sä heräät, sulla ei ole stressiä hirveästi. Se, että sun ei tarvitse miettiä joka päivä, että mistä sä saat ruokaa, miten sä saat sun laskut maksettua, että sun ihmissuhteet on hyvin, että sä tunnet niin kuin iloa ja rakkautta ja näin. Sellainen, että se arki soljuu vaivattomasti. Mun mielestä se on menestystä. Se, että ei tarvitse koko ajan grindaa ja murehtia asioista. Mun mielestä se on menestystä. Se, että sä ajat jollain Lamborghinilla ja elät luksuselämää, totta kai sekin on menestystä, mutta se ei ainakaan mulle semmoinen asia, mitä mä niinku tavoittelen. Niin mä en tavoittele luksusta tai semmoista överielämää. Mä tavoittelen enemmänkin hienoja kokemuksia ja muistoja, tunteita, seikkailuja. Se, että sä oot vapaa. Se, että sä oot turvassa, vapaa, terve. Se, että sulla on mielenterveysasiat kunnossa, sekin on menestystä mun mielestä, koska nykyään on niin hirveän paljon asioita, jotka meitä häiritsee. Jo pelkästään sosiaalinen media, hirveä kiire, kaikki ilmoitukset, kaikki työt, kaikki stressi, kaikki paperiasiat, kaikki tällaiset, niin kuin kaiken näköinen säätäminen ja byrokratia ja kaikki tollainen, se on vaan... Onko väkivalta milloinkaan hyväksyttävää? Mitäköhän tuohon sanoisi? No en mä tiedä. Onko se nyt hyväksyttävää? No ei se nyt varmaan ole hyväksyttävää. Tähän niin oikea vastaus on tietenkin on, että ei ole. Ei ole hyväksyttävää, mutta jos miettii vaikka jotain PDF-filejä, niin ei mua välttämättä haittaisi, jos se niin kuin eliminoitaisi. Mutta en mä tiedä, onko se järkeä vaatia, että sä väkivaltaisesti jotain hakata. Että sitten saman tien vaan sitten lukkojen taakse kärsimään mieluummin. Mikä on viimeisin asia, jossa muutit mielesi ja miksi? Mä oon muuttanut mieleni siis monta kertaa. Muuttanut omaa ajatusmaailmaanikin monta kertaa vuosien varrella. Jossain kohtaa mä oon ollut kunnon äärivegaani ja nyt mä oon semmoinen... En mä kannata tehotuotantoa lihassa, mutta kyllä mä kannatan, niin kuin, että kestävällä kehityksellä luomulihaa näin. Niin kyllä se on mun mielestä silleen, onhan se terveellisempää. Tai siis no niin, se on taas mun mielipide, onko se terveellisempää vai epäterveellisempää. Mutta sille, että kyllä mä esimerkiksi nyt kun mulla on kahvia tuossa, niin kyllä mulla on siinä ihan tavallista maitoa, eikä niin kuin kauramaitoa, koska se mitä mä oon selvittänyt niin kuin tuosta kaurasta ja glyfosaatista ja näin, niin mieluummin mä juon maitoa kuin glyfosaatilla kyllästettyä kauraa. Mun mielestä se, että mielipiteet muuttuu, niin se on hyvä asia. Se, että ei sulla voi olla, tai voi olla tietenkin samat mielipiteet ihan vaikka teinivuosista lähtien, mutta se, että sä vaihdat sun mielipidettä, niin se ei ole mikään heikkous. Se on päinvastoin, se on hyvä asia, että sä kasvat ja uskallat muuttaa mielipiteitäsi. Ihmiset muuttuu, ihmiset kasvaa, ihmisten mielipiteet muuttuu, ihmiset oppii enemmän, ihmiset alkaa kyseenalaistamaan enemmän ja näin, että se on hyvä asia, että osaa muuttaa mieltään. Ja sille, että jos mä oon jossain asiassa ihan väärässä, vaikka mä oon koko elämäni luullut, että mä oon oikeassa, niin se, että mä muutan mieleni sitten jossain kohtaa, kun mä oon saanut riittävästi tietoa asiasta, niin se ei ole mitenkään noloa tai mitään tällaista näin. Että prove me wrong oikeasti, niin mä muutan mielipiteeni. Todistakaa. Mutta en mä kyllä nyt tarkalleen ottaen muista, että mitä mä nyt tässä viime aikoina olisin, missä mä olisin muuttanut mieleni. Kuka tai mikä oli the one that got away? Eli mä tulkitsen tuon kysymyksen silleen, että joku henkilö, joka on silleen kenet mä oon silleen vahingossa päästänyt irti mun elämässä, ja jota ei olisi pitänyt, joku elämäni rakkaus, joka on mennyt, vaan silleen mä oon sanonut, että ei mua kiinnostakaan, ja sitten mä oon tajunnut myöhemmin, että vitsi, toi olisi ollutkin se mun unelmieni mies esim. Tolle mä tulkitsen tuon kysymyksen. Tai mikä oli the one that got away? Mikä? Toi voi myös olla joku asia. No mähän siis innostun noista matkailuautoista, niin kyllähän mä oon aika monta tolleen, että nyt mä ostan, niin sitten mä oon vaan silleen, en mä uskallakaan ostaa sitä, ja sitten se on joku muu ostanut se. No tuollaisia matkailuautoja on kyllä ollut ihan hirveästi, mutta ei mulla kyllä ollut mitään ihmistä, niin kuin tossa the one that got away. Mä muistan yksillä treffeillä, mä olin aivan silleen, että wow, vitsi, toi jätkä on siisti, cool. Mutta sitten mä itse, kun mulla on se ongelma, että mä kun mullahan ei ole ihan hirveästi filtteriä. Tai siis mä oon superavoin ihminen. Musta tuntuu, että se mun avoimuus, sillä että kyllä mä saatan vaikka ensitreffeilläkin, niin saatan alkaa puhua silleen jostain, no mistä mä nyt voisin, vaikka abortista. Ihan sama. Että silleen, että mä en jaksa sitä, mitä sä teet työksessä, bla pati bla, vaan saman tien puhuu jostain vähän silleen koskettavista asioista. Tai kun mun mielestä se taas ei ole
niin hirveän silleen niin kuin, miten sä voit tollaset puhua nyt jo tässä vaiheessa, vaan silleen niin kuin, että kun mä en näe, että missä se raja menee, että mitä kannattaa puhua ensitreffeillä, mistä ei kannata puhua. Että mikä on raja siinä, että mikä on liian henkilökohtaista ja mikä taas ei. Koska mä oon vaan silleen, että niinku, mitä hittoa, että me ollaan ihmisiä kaikki, että miksi me nyt voi puhua niinku ihan mistä tahansa. Niin kerran mä muistan sen, että mä olin ehkä vähän liian avoin ensitreffeillä ja mä saatoin ehkä jopa säikäyttää sen ihmisen sillä mun avoimuudella. Tai näin minä sen analysoin jälkikäteen, että olinkohan mä ehkä vähän liian heittäytyväinen, en mä tiedä. Kun sitä ei koskaan tiedä, että oliko hän the one that got away. Onko jotain asiaa, jota rakastat itsessäsi ja jota sinun ystävät ei ihan allekirjoita? Mä oon aika kovaääninen ja mä saan kuulla aika useasti, että Irene, ole hiljempaa. Mutta kun mä en voi sille mitään. Mä en osaa kontrolloida mun äänen voimakkuutta silleen, että jos mä innostun, niin mä saatan olla vähän kovaääninen. Mä oon semmonen tulisielu, niin mun sisällä palaa tuli. Ja jos mä innostun, niin se tuli tulee ulos näin. Niin ehkä mä saatan olla vähän kovaääninen. Ja kaikki ei siitä pidä. Mutta en mä sitä tahalteen tee. Mä en vaan pysty niinku, en mä tiedä. En mä tiedä, milloin mä oon kovaääninen ja milloin mä oon hiljasääninen. Epäkovaääninen. Mikä on surullisin muisto lapsuudestasi? Surullisin muisto on se, kun mulla oli ennen kissanpentu, katten Yyme. Mikähän se oikein? No siis äitihän niin antoi sille nimeksi Vili. Mä en ikinä sanonut sitä Viliksi. Joskus 5-vuotiaana niin me mentiin käymään Ukilla. Ukki asui Kuopiossa. Vili oli mukana. Oltiin siellä. Ja kun me lähdettiin takaisin kotiin päin, niin Vili ei tullutkaan kyytiin ja äiti jätti Vilin Ukille. Koska minä ja Sulmi oltiin allergisia sille kissalle. Me itkettiin koko se 5 tuntia Kuopiosta Siuntioon takaisin. Ihan non-stop vaan huudettiin. Niin kuin tolleen vielä yllättäen. Noin vaan nyt vaan yhtäkkiä jätetään kissa sinne. Eikä yhtään valmistanut meitä silleen, että niin, että kun te olette molemmat allergisia, te ette niin kuin voi hengittää tämän kissan lähellä. Yhtäkkiä vaan ihan silleen puun takaa, no niin ja kissa jää tähän näin. Mä en ihan allekirjoita niin kuin menetelmää, että miten toi asia hoidettiin, että mun mielestä toi asia hoidettiin ihan päin helvettiä. Niin se on ehkä paskin muisto lapsuudesta. Mitkä tai ketkä ovat sinulle tärkeimpiä asioita elämässä? Mulle tärkeä asia elämässä on vapaus. Se, että kukaan ei tule sanoa mulle, että nyt sä oot sisällä ja nyt sä teet sitä ja nyt sä teet tätä. Mua ei kukaan kontrolloi ja se on tärkeintä. Silloin niin kuin esimerkiksi just kaikki karanteeniajat, mä olin vaan silleen, että fuck this shit, niin kuin tää ei ole oikein oikeasti, että mun pitää kyllä saada liikkua luonnossa ihan vapaana. Mä olin just muuttanut tänne näin ja kävelin metsässä ja olin kuvannut siitä jotain videoa ja silloin oli just niin kuin karanteenit ja tälleen. Ja mä muistan, kun jotkut tuli nillittää mulle, että et sä saa olla ulkona. Silleen, että bitch, mä oon metsässä. Mun ympärillä ei ole ihmisiä. Että älä nyt jumalauta tuu valittaa mulle siitä, että mä kävelen metsässä yksin, kun on niin kuin lockdown. Että niin kuin, kyllä ihmisen pitää saada liikkua, jumalauta. Niin kuin tommoset asiat, että niin kuin ulkopuolinen ei saa tulla määräilemään, mitä minä teen, kunhan minä en satuta ketään. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että mä en saa niin kuin puukkokädessä heilua ostarilla ja tälleen näin, se on eri asia. Mutta se, että mä en saa yksin kävellä metsässä, on täysin niin kuin aivan absurdi niin kuin ajatusmaailma. Ja niin kuin tommoset asiat, niin kuin, älkää tulko niin kuin rajoittaa mun elämää. Mitä mieltä olet siitä, että ihmisten olisi tarkoitus elää monogaamisessa suhteessa? Kyllä mun mielestä ihminen voi olla monogaamisessa suhteessa. Jos sä haluat, niin oo. Mutta jos et halua, niin älä oo. Mutta älä oo epärehellinen toiselle ja sano, että oot monogaaminen, vaikka et oikeasti ole. Et mun unelmahan olisi se, että mulla olisi vaikka 2 poikaystävää. Tai vaikka 5 poikaystävää. kun on vaan niin paljon rakkautta. Mä oon niin tämmöinen rakkaudellinen ihminen, kyllä mä voisin ihan hyvin niin pitää 2 poikaystävää. 1 poikaystävä voisi olla semmoinen maadottava, tämmöinen rauhallinen, kenen kanssa voisi niin kuin olla tosi tällainen pohdiskelija ja filosofinen ja lämmittää takkatulta ja mietiskellä asioita. Ja toinen taas semmoinen, kenen kanssa mä voisin hypätä laskuvarjon. Parashan tietenkin olisi, jos tämä olisi samassa ihmisessä, mutta mä en ole nähnyt sellaisia vielä. Mutta niin kuin mulle on oikeastaan ihan sama. Paitsi, että mä en kyllä tiedä, pitää kyllä olla niin kuin pitäisi olla tosi hyvä ja luottavainen parisuhde, että pystyisi olemaan avoimessa suhteessa. Siis silleen niin kuin ajatuksen tasolla silleen kyllä niin kuin mene vaan. Ja huljuttele menemään, kunhan mä oon se main bitch sitten. Tai en mä tiedä. Toi on tosi hankala. Mun on tosi hankala samaistua tollaiseen tilanteeseen. Ei ole tullut sellaista tilannetta vastaan. Kyllä se mun mielestä se on vaan niinku cute konseptina kanssa, siis monogaamisuus. Varsinkin jotkut vaikka joutsenet, jotka on monogaamisia.
Onhan se nyt cute, että sä valitset itsellesi kumppanin ja oot sen kanssa silleen forever. Mutta sitten taas, onko se luonnollista silleen, että kuuluuko ihmisen mennä tonne noin ja hulahulitella menemään kaikkien kanssa vai ei. Mutta onhan se, niinku, siis suurin osahan väestöstä kuitenkin on monogaamisia, ellei ne sitten vaan kuseta kaikkia ja kuitenkin käy niin kuin vieraissa ja naapureissa. Sitä ei voi koskaan tietää. Omakohtaisen kokemuksen mukaan niin noita niin kuin pettäjiä on helvetisti. Kaikki ne ihmiset, ketä voisi kuvitella, että ei ikinä pettäisi, niin pettää. Maailman niin kuin kultaisimmatkin poikaystävät pettää. Ja siis kun mä oon nähnyt sen omin silmin, semmoisia ihmisiä, kenestä ei ikinä uskoisi, että toi pettää, niin se pettää. Niin eikö sitten saman tien kannattaisi vaan avata suu ja sanoa, että hei, mä haluan jotain muutakin kuin vaan tätä meidän monogaamista parisuhdetta. Esimerkiksi kerran me oltiin Sulven kanssa ulkomailla ja siellä oli yksi pariskunta. Ja ne oli niin söpöjä yhdessä ja ne oli vaan silleen just niin kuin unelmapari, unelma fucking pariskunta. Kaikki niillä niin kuin oli ihan silleen täydellistä. Ja sitten siellä klubilla oltiin siis kaikki, meitä oli iso ryhmä siellä, oltiin klubilla, ja sitten se tyttöystävä väsähti, ja sitten se poikaystävä tilasi sille taksin, että joo, että meet vaan siitä näin, ja ei mennyt varttikaan, kun sen pojan kieli oli toisen ihmisen suussa. Ja Sulve oli vaan silleen, että mitä ihmettä, että ei olisi ikinä uskonut, ei ikinä, kun oli just niin kuin, kuvitelkaa Jim ja Pam Officesta, niin kuin semmoinen täydellinen pari toisilleen. Ja silti ei mennyt edes puolta tuntia, kun se tyttöystävä istui taksissa, niin se mies oli jo toisen kanssa. Mikä on paras virhe, minkä olet koskaan tehnyt ja miksi? Paras virhe? Täällä on aika tällaisia mielenkiintoisia kysymyksiä. Tällaiset kysymykset, kun tulee niinku suoraan vaan näin pam naaman eteen, niin eihän näitä pitäisi oikeasti pohtia silleen niinku kunnolla. Kun näitä tällaisia virheitäkin, niin eihän niitä välttämättä silleen tiedä, että tämä oli nyt virhe, joka kuitenkin on osoittautunut helvetin hyväksi niin kuin virheeksi. Et sekin, niin kuin, että kuinka paljon asioita tapahtuu silleen, niin kuin, mitä me ei älytä. Että esimerkiksi oli virhe, että mä en ostanutkaan tänään sitä yhtä tiettyä omenaa, koska 5 minuuttia sitten joku on käynyt spruittaamassa siihen vaikka jotain hepatiittia. Niin kuin silleen, tosi paljon asioita tapahtuu silleen, mitä me ei nähdä tai mitä me ei huomata. Mutta sitten ehkä jälkikäteen voidaan tajua silleen, että oh my god, mikäköhän se on? Kirjoita kommenttiin, mikä on sun paras virhe, mitä sä oot tehnyt. Mä en ainakaan osaa tuohon vastata. Jos voisit jättää lapsillesi vain yhden elämänohjeen, niin mikä se olisi? Kokeilemalla se selviää. Se, että jää empimään asioita ja jossittelemaan. Että mitä jos? Oispa. Mitähän olisi tapahtunut, jos mä olisin tehnyt niin ja näin. Mieluummin epäonnistuu joka ikinen päivä, kuin se, että ei ikinä kokeilisi mitään. Se oli, mä en muista kuka, oliko se Mel Robbins vai, no se oli joku tällainen motivaatioihminen, joka sanoi sille, että hän ei opeta niin kuin sen lapsille sitä, että joka päivä pitäisi onnistua jossain, vaan hän opettaa sen lapset silleen, että joka päivä teidän täytyy epäonnistua yhdessä asiassa. Ja sitten tuutte kertoa mulle, että missä te olette epäonnistunut, jotta sitten kun ne kasvaa isommaksi, niin ne ei pelkää sitä epäonnistumista, ne ei pelkää sitä yrittämistä, ne ei pelkää kokeilla uusia juttuja, koska ne on harjoitellut sitä epäonnistumista, ja se ei ole niin kuin paha asia se, että sä epäonnistut, vaan just nimenomaan se, että paha asia on se, että sä et ikinä yritä mitään, koska sä pelkäät sitä epäonnistumista niin paljon. Niin kyllä mä ehkä ton saman opettaisin, että joka päivä sun pitää uskaltaa epäonnistua jossain. Jos sinulla olisi vuosi elinaikaa, mitä haluaisit vielä tehdä? Kiertää maailman, käydä maailman joka ikisessä paikassa. Se, mitä muutakaan täällä oikein on tekemistä, niin kun nähdään kaikki paikat. Kyllä se on mun bucket listillä, siis maailmanympärys käy kaikkialla. En mä esimerkiksi halua lisääntyä ennen kuin mä oon käynyt niin kuin maailmanympärysmatkalla. En mä koe, että mä oon valmis äidiksi ennen kuin mä oon nähnyt kaikki paikat. Valhe, jonka vanhempasi kertovat sinulle ja ajattelivat sen olevan sinun parhaaksesi. Mitä hän on mulle valehellut? Kaiken. En mä tiedä, onko mulle valeheltu hirveästi, mutta ei mua kyllä ole kannustettukaan hirveästi. Tai ei mua koskaan kannustettu yhtään mihinkään. Sekin on muuten se, mitä jos mä saisin ikinä lapsia. Mä kannustaisin niitä tekemään ja kokemaan asioita. Mua ei kannustettu koskaan yhtään mihinkään. Päinvastoin mulla on sanottu aina, että sä oot niin tyhmät, että et sä pärjää. Kukaan ei koskaan kannustanut mua yhtään mihinkään. Paitsi tietenkin te, hyvät ystävät, siellä. Asia, jota et tule koskaan tekemään, mutta salaa haluaisit, jos olisi rohkeutta.
En mä tiedä, onko mitään semmoista, mitä mä en koskaan tulisi tekemään. Mitä mä en tulisi koskaan tekemään? Kun mä haluan nimenomaan tehdä kaikkea. Nimenomaan mä haluan tehdä, mä haluan. Ei ole sellaista asiaa. Mutta kyllä mä oon siis semmoinen pelkuri-ihminen, että kyllä mä niinku stressaan ja pelkään asioita tosi paljon ja silleen niinku mietin koko ajan kanssa, että entä jos mut puukotetaan, entä jos mut raiskataan, entä jos mä joudun johonkin onnettomuuteen, entä jos mä saan niinku paniikkikohtauksia ja entä sitä, entä tätä, tota. Ja se on mulle niinku se, joka niinku eniten jarruttaa mua mun elämässä, on se, että mä koko ajan pelkään jotain. Ja siitä pelosta mun pitäisi päästä yli ja joka päivä mä kuitenkin teen töitä sen eteen, että mä pääsisin sen yli, mutta ei nyt ole oikeasti mitään semmoista tiettyä asiaa, jota mä en tule tekemään, vaan koska mä nimenomaan taistelen joka päivä sen eteen, että mä tulen tekemään kaiken, mitä mä haluan tehdä. Mutta se tapahtuu hitaasti. Muista myös se, että muutos ei tapahdu yhdessä yössä. Jos joku asia kiinnostaa, mutta pelottaa, niin sitten pitää tehdä pikkuaskeleita koko ajan eteenpäin, että niin tavoittaa sen asian, mitä haluaa. Mitkä säännöt lapsena oli tarkoitettu rikottaviksi? Kotiintuloajat, se, että ei saa nähdä jotain tiettyä ihmistä, vaikka näin, totta kai saa. Mun mielestä kaikki säännöt on Ei meillä kyllä ollut hirveästi sääntöjä. Tietysti siis ihan nuorena kaikkia tällaisia, että älä mene veden lähelle, kun et osaa uida tyylisiä, mutta ei meillä ollut hirveästi sääntöjä. Mä sain kotiin tuloajat sitten teininä, kun jäin kiinni kaiken näköisistä asioista. Rekka-autoon ei saa mennä. Oon mennyt senkin kyllä. Ison pahan sedän kyytiin mentiin. Me oltiin 14-vuotiaita. Mä ja mun kaveri oltiin Siuntion keskustassa ja meidän piti päästä mun kaverin kotiin, ja se asui niin kuin, sanotaan nyt vaikka 15 kilsaa Siuntion keskustasta kotiin, ja ensin me pöllittiin joku pyörä, ajateltiin, että me pyöräillään, no siinä pyörässä ei me oltaisi jaksettu polkea 2 päällä sitä matkaa, se pyörä oli ihan surkea, no me heitettiin se ojaan, ja sitten me päätettiin, että okei, no nyt me liftataan sitten kotiin, ja sitten se yksi rekka otti meidät kyytiin, ja sitten se oli heittämässä meitä sinne, sitten se sanoi, että joo, että mun täytyy tehdä pieni koukku tuossa noin, että se ajoi ihan niin kuin vastakkaiseen suuntaan hetkelle, että hänen täytyy mennä laittaa sen asuntoauto lämpiämään. Me oltiin ihan että ei vitsi, nyt tämä oli virhe, nyt se raiskaa meidät, mutta se oikeasti kävi vaan napsauttaa jonkun lämpärin päälle, ja sitten se lähti ajamaan meitä kotiin päin. Se oli kyllä vähän peloittavaa. En suosittele, että lähdet liftaamaan 14-vuotiaana. Paitsi, että kyllä sitä tuli liftattua aika paljonkin silloin. Harvoin ihmiset otti kyytiin. 2 kertaa oli silleen, että aika pelottavat ihmiset otti meidät kyytiin, mutta ei ne oikeasti ollut edes pelottavia. Ne oli ihan kilttejä tyyppejä, ne vaan näytti pelottavilta. Mitä olet sanonut ääneen ja olisi pitänyt jättää sanomatta? Siis paljonkin asioita. Kun mä just nimenomaan oon tämmöinen avoin hölösuu ja kova-ääninen sellainen, niin kyllä multa lipsahtaa koko ajan vähän tällaisia freudilaisia, mitä mun ei pitäisi sanoa. Ja sehän sitten mua välillä pelottaakin sille, että entä jos mä lipsautan jotain, entä jos sitä, entä jos tätä. Että just esimerkiksi, kun mut niin pyydettiin haastatteluun tuonne Radio Rockiin, niin mä stressasin ihan sikana sitä, että entä jos mä lipsautan jotain, mitä mun ei pitäisi lipsauttaa. Aika vähän mä sain siellä niin puheenvuoroa lopulta, että aika paljon ne ihmiset puhu siinä mun päälle ja näin, niin en ehtinyt lipsauttaa. Kuvaile tilanne, jossa tulit totaalisen kusetetuksi. Mitä tapahtui ja miten siitä selvisit? No, tää on ihan tässä näin, tää on edelleen vireillä tää mun kusetus. Niin kun mä otin itselleni kirjanpitäjän, koska mä haluan ulkoistaa kaikki tämmöiset lippulappupaperiasiat. Mä en jaksa, mua ei kiinnosta. Mä en kerta kaikkiaan pysty tekemään mitään kirjanpitoasioita, mua ei voisi kiinnostaa pätkääkään. Mutta mun entinen kirjanpitäjä, kun mä saan YouTubilta rahaa, niin siitä pitää tehdä erillinen ilmoitus verottajalle. Ja se pitää tehdä joka ikinen kuukausi 20. päivään mennessä. Mun kirjanpitäjä on unohtanut tehdä sen, ja se on tehnyt sen aina myöhässä. Joka ikinen kuukausi se tekee sen myöhässä. Ja jos sä teet sen myöhässä, siitä koituu sakko. Mä oon maksanut ne sakot jo, mutta mulle tuli siis tonne veron sivuille monen 100 euron sakko. On siis maksanut yli tonnilla näitä heidän tekemiä sakkojaan. Ja ne on hyvittänyt niitä sakkomaksuja laskuissa. Nyt ne on lopettanut totaalisesti mun sähköposteihin vastaamisen. Mä oon lähettänyt sinne reklamaatioita, mä oon lähettänyt niille 5 sähköpostia, mä oon yrittänyt soittaa sinne, mä oon yrittänyt saada kontaktia siihen kirjanpitofirmaan. Että nyt mä oon maksanut 700 euron edestä teidän tekemiä sakkoja. Sen lisäksi te lähettelette mulle koko ajan vaan uusia laskuja. Mulle tulee vaan laskuja tästä kirjanpitofirmasta, että he haluavat, että minä maksan heille, mutta he eivät maksa heidän tekemiä virheitään. Sen lisäksi ne tekee sen kirjanpidon helvetin hitaasti ja helvetin huonosti. Että niillä on edelleen huhti- ja toukokuun tekemät kirjanpidot kesken, vaikka nyt on jo elokuu.
että toi on siis kusetus. Nyt mä oon kusetettu niin kuin pahimman kerran. Ja kun katsoo Trustpilotista niiden arvosteluja, niin niillä on, niin kuin, oliko se nyt 2 tähteä 5, ja kaikki on kirjoittanut sinne kusetus, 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 kusetus. Ja mikäli haluatte, niin minä voin kyllä paljastaa tämän firman sitten, että te ette joudu kusetetuksi. Koska tää on ihan next level paskaa. Mä kuukausi sitten lähetin reklamaation, ja ei ole tullut vastausta. Mä olen aivan raivona niin kuin tästä asiasta. Mulla on uusi kirjanpitäjä nyt, ja se tekee kirjanpidon näin. Mä saan vastauksen sille näin. Se vastaa mulle keskellä yötä kanssa mun niin kuin sähköposteihin, jos mä lähetän sille niin kuin viestin. Mutta joo, toi on siis next level paska firma, ja mä en ymmärrä, miten tollaisia firmoja voisi olla olemassa. Mikä on vaarallisin asia, jota haluaisit kokeilla ainakin kerran? Mä en tiedä, onko nämä nyt niin hirveän vaarallisia asioita. Mikä nyt voisi olla niin vaarallista? Kun esimerkiksi sanotaan, että laskuvarjohypyssä vaarallisin asia on se automatka lentokentälle. Että ihmisiä kuitenkin kuolee liikenteessä paljon enemmän kuin mitä laskuvarjoissa. Tosin laskuvarjohyppyjä hypätään kuitenkin pikkusen vähemmän kuin mitä autoja on liikenteessä. Niin kyllä mä haluan laskuvarjohyppäämään ja kaikkea muutakin tällaista ekstremeä. Base jumpiin, sitä en ehkä uskalta. Ehkä siis, kyllä mä uskaltaisin base jumpiikin hyppää silleen, että jos pääsis oikeasti harjoittelemaan ja aloittaisi ihan silleen pienistä nyppylöistä. Base jumppaaminen on siis semmoinen, että sulla on semmoinen liito-orava puku päällä ja sulla ei ole mitään laskuvarjoa. Sä hyppäät vaan liito-orava tälleen, woo! Kyllä mä voisin sitäkin koittaa niin harjoitella tälleen baby steps. Että niin, ei ole mitään silleen luolasukellus. Sekin on aika next level. Että sä menet sukeltaa oikeasti ensin ennenkin helvetin syvälle, ja sitten sä menet sieltä vielä luolaan. Kun on tapahtunut sellaisia niin kuin, tapauksia esimerkiksi, että kun sä sukellat tosi syvällä ja tälleen, niin siellä on aika pimeetä, niin sä tarvit taskulampun. Jos se taskulamppu menee paskaksi pimeässä luolassa, ja sulla on vaan rajallinen määrä happea jäljellä, se on aika next level kuumotusta. Mä voisin mennä siihen luolan suulle hengailemaan, mutta ehkä mä en menisi sinne luolaan sisälle. Siksi esimerkiksi niin laitesukelluksessa niin pitää aina niin parin kanssa sukeltaa. Onko jokin asia, joka tekisi kumppanistasi entistäkin kuumemman? No nyt mulla ei ole kumppania, joten mä voin sanoa, että mikä mun mielestä on kuumaa kumppanissa. Kun itse on tällainen aika päättämätön, tai mulla on paljon asioita, joita mä niin kuin haluan ja tälleen näin, mutta mun on tosi hankala myös tehdä päätöksiä silleen, että mitä mä haluan tehdä, mitä mä teen tänään. Tai jos mä vaikka saatan joskus olla kaupassa silleen ja miettiä vaan, että mitä mä haluan syödä. Mitä mä haluan syödä. Ja sitten mä vaan niin kuin oon siellä kaupassa ja vaan tuijottelen, niin kuin, että mitä, niin kuin, en mä niin kuin tiedä. Niin on erittäin kuumaa, että toinen on semmoinen, nyt me tehdään näin, sä laitat ton päälle ja kello 6 me tavataan tossa ja sitten me mennään sinne. Se on kuumaa, semmoinen määrätietoisuus ja semmoinen motivoituneisuus ja semmoinen huolellisuus. Semmoinen, että jos joku asia tehdään, niin sit se tehdään kans kunnolla, eikä vähän siihen suuntaan. Semmoinen niinku juosten kustu, päättämättömyys, asioista poukkoilu, epämääräisyys, se on erittäin turn off. Tommoset on silleen, selvä, hyvä herra, aivan, kyllä, minä tottelen, kyllä, hihi. Ja varsinkin kuitenkin, kun itsellä on tosi kovat mielipiteet ja on paljon asioita, jota en mä nyt oo aina silleen, mä en tiedä mitään. Mutta välillä kun tulee niitä päiviä, että ei oikein tiedä, niin silloin, kun toinen on silleen, noni, ja nyt laitat kuule lakerikengät jalkaan ja silität ton sun silinterihatun ja nyt me lähdetään sambaamaan, niin se on cool. Jos voisit tavata sankarisi, niin mitä häneltä kysyisit? Mulla on monta sankaria kyllä, mutta jos mä saisin nyt tavata, mä tapaisin Nikola Teslan ja mä kysyisin siltä, että miten sitä sähköä tehdään ilmaisiksi? Mä kysyisin sen. Mikä on sinun bucket-listalla ensimmäisenä tällä hetkellä ja miten aiot toteuttaa sen? Tällä hetkellä mun bucket-listillä on saada tää video valmiiksi. Se on mun bucket-listillä nyt ensimmäisenä, mutta musta olisi kiva saada selkeitä rutiineja elämään, että olisi selkeät sävelet elämässä, että joka aamu ei olisi silleen, no niin, ja mitähän mä tänään teen, vaan että olisi maanantai, editointi, tiistai, kuvaus, keskiviikkona kuvaus englanniksi, torstaina kuvaus TikTokki, sunnuntaina saunavuoro, silleen, että, niin kuin, että olisi aina jotain tälleen näin. Se on nyt mun bucket list, että mä saisin vähän enemmän struktuuria tähän mun ADHD-elämään. Se on vaan mä tykkään tehdä listoja. Mä tykkään tälleen näin, mutta sitten kun se lista on valmis, niin se lista häviää. Sitten mä en noudata sitä listaa. Se voisi olla mun bucket listille. Mun mielestä se olisi ehkä kaikista viisain asia, mitä mä voin mun bucket listille tällä hetkellä laittaa.
Toinen asia bucket-listillä on tietenkin mennä kalastamaan ja sienestämään. Niin, jos unohtaa nyt nämä työasiat, jos mietitään vain tällä niin kuin viihdettä kautta kokemuksia kautta tälleen näin, niin kyllä se olisi sieneen uimaan, saunaan, kalaan. Miettikää, että toikin mun bucket-lista, tämmöinen todella yksinkertainen simple life-juttu. Kyllä mun bucket-listillä on myös se, että ottaisi vaan lähdön ja matkustaisi yksin jonnekin. Mä lupasin itselleni tämän vuoden alussa, että mä teen yhden soolotripin jonnekin. Mä en ole vielä tehnyt sitä, kun musta on turha, mun mielestä on turha lähteä ulkomaille kesällä, vaikka tämä kesä on ollut oikeasti vähän sateinen. Siis koko tämä viikko on tullut vettä. Koko viime viikko. Siis, niin mulla ei ollut kertaakaan kunnon rantapäivää. Se, että vaan makaa auringossa ja näin. Tämä on oikeasti, siis no, hyvä puolihan se on sitten, että tulee hyvin noita sieniä, mutta niin kuin, mä tarviin kyllä vähän hellettäkin. Tänään sataa, huomenna aurinkoa, sitten tulee vettä. Ensi viikon maanantai, tiistai, keskiviikko puolipilvistä 21 astetta. Mun pitäisi poistua kyllä Helsingistä. Onneksi me päästään tämän kuun lopussa viikoksi mökkeilemään. Nyt pray oikeasti, että silloin ei ole vettä. Kiva sitä kyhnettää sisällä, jos sataa. Okei, no kyllä niin kuin saunominen ja uiminen sateessa, se on kyllä kivaa. Mä olin viime vuonna, kävin Italiassa. Se oli ihan kivaa. Mä olisin halunnut siellä vloggata asioista, mutta sitten mun matkaseuralainen, tai yksi niistä, siellä oli useampi, oli semmoinen papupata. Se puhui koko ajan. Se puhu non-stop. Mä en kirjaimellisesti saanut suun vuoroa. Kun mä avasin kameran näin, tyyppi alkoi kälättämään koko ajan. Ja semmoisia henkilökohtaisuuksia, mitä mä en voi täällä julkaista. Niin mun kaikki materiaalit on sellaista, että tyyppi puhuu. Ja mä oon vaan silleen, niin mä ärsyynnyin siitä kälättäjästä niin paljon, että mulla oli niin kuin välillä koko ajan vaan korvatulpat korvissa. Koska mä en voinut sietää sitä jatkuvaa non-stop puhumista. Et mulla on vähän tämmönen, mulla on aistiyliherkkyys, mulla on ääniyliherkkyys. No äänihän on siis kuuloaisti, mutta sille niin kuin, asiat, jotka tuntuu ärsyttävältä, asiat, jotka kuulostaa ärsyttävältä. Että esimerkiksi jos ollaan autossa ja radio on päällä ja radiosta kuuluu vaikka niin kuin puhetta tai mainoksia, mainokset on kaikista ärsyttävimpiä, niin jos matkaseuralainen puhuu samaan aikaan, kun radiosta kuuluu mainoksia, niin mä ärsynnyn siitä niin paljon, että mä niin kuin voisin melkein niin kuin huutaa. Ja mä usein myös huudan. Tai ensin mä aina pistän sen radion niin kuin pois, että okei, älä puhu, jos täältä radiosta kuuluu puhetta. Mulla vaan niin kuin menee pää ihan sekaisin siitä ja saan raivarin. Tai sitten jos esimerkiksi kuuluu räppiä radiosta ja sitten joku puhuu siihen päälle. Et miten muut ihmiset ei ärsynyt tästä? Miten sä voit soittaa musiikkia ihan täysillä ja siihen päälle vielä puhua? Se on niin kuin next level ärsyttävää. Niin en sitten saanut sieltä Italian matkalta mitään semmoista kivaa fotogea, että munhan pitäisi niinku no en mä jaksa enää vuosi jälkikäteen alkaa tekemään sieltä mitään, mutta se oli tosi kiva reissu siis silleen, että Italia on tosi kiva paikka, siellä on tosi hyvät ruuat, mä lihosin varmaan 10 kiloa sen reissun aikana, mutta jonnekin mä haluan lokakuussa viimeistään. Katsotaan vielä yksi kysymys ja sitten tää loppuu tähän. Onko jotain, mitä ilman et voisi elää? No ei nyt ainakaan puhuta näistä päivänselvyyksistä, esim. Puhdas vesi, puhdas ilma. Jos multa nyt katoisi kaikki mun tavarat, mikä olisi eka asia, mitä mä sieltä hakisin? No, tylsä obvious vastaus on puhelin, mutta mä en halua nyt sanoa sitä. Unohdetaan teknologia kokonaan. Kyllä se liittyy nukkumiseen vahvasti. Niin kuin oikeasti, kyllä se niin kuin hyvä sänky. Mä en voi nukkua ilman peittoa, siis vaikka ulkona olisi 150 astetta, niin kyllä mä silti tarviin sen peiton ja tyynyn. Kelatkaa, kun nihkeet olisi elää ilman hammasharjaa. Sukat on kans yksi. Mulla se aistiyliherkkyys, niin mua ärsyttää välillä olemaan sukkia. Kyllä mä niin kesällä voin olla avojaloin, mutta silleen, niin kuin, että mä tykkään olla villasukat jalassa, mun mielestä se on jotenkin ahistavaa. Mä en voi elää ilman mukavia vaatteita. Kyllä toi liittyy tosi paljon niin kuin noihin just aistituntemuksiin. En voi elää ilman mukavia asioita. Mukavat vaatteet, mukava sänky. Mutta yksi asia. Yksi asia. Onko jotain, mitä ilman et voisi elää? Joo, nyt ei oikeasti tule mieleen mitään. Kuitenkin kohta mä keksin jonkun semmoisen ihan next level, joku ilman mun jotain. Kerta kommentteihin, ajatuksia, puheenaiheita, filosofisia juttuja. Mä voin tehdä näitä lisää, koska näitä on paljon. Kiitos, että kuuntelit tämän minun lyhyen pienen videon. Ja tervetuloa uudelleen kanavalleni. Kanavalleni saa tulla ihan kellonajasta riippumatta, ihan milloin vaan. Kiitos soitostasi. Ai niin, mä ajattelin joskus kanssa tehdä sille, että tyypit vois soittaa mulle ja voidaan tälleen jutella näin. Mutta se sitten tapahtuu minun Twitch-kanavalla. Kannattaa ottaa mun Twitch-seurantaan, koska siellä mä hölisen vielä enemmän kuin mitä täällä.
Namastei ja älä huolehdi turhista asioista ja syö mansikoita.